tehtävä. Täällä olisi jengiä munatehtävällä, jos haluu. Täällä olisi Bile Titan. 2. Mikäs planeetta tää on? Tää on tää lumiplaneetta. Sama missä me oltiin äsken. Pitäisikö pailtaa, että nimeä? Tää voi olla hikinen. 40 minuuttia vielä. Tää on hikinen. No, Guard-dogit, saatat sen LMG:n. Sitten 500 kilon pommi. Molemmille. Kun se on vaan, vittu kun sitä ei voi käyttää kamalan montaa kertaa. No kun se pitää sit osua. Se siinä on julmaa. Jos mä otan orbitalin sit. Mites laaseri? Mä otin laaseria 500. LMG Guard-dogi. No mä otan sit sen saman. Mä otan Guard-dogin ja sit mä otan vielä... Ota toi stamina sitten. Otan klusterin sitten. Ota stamina. Koska mulla on vähän sellainen fiilis, että tässä pitää nyt vähän juosta sitten. DualSense level is low. Mihinkään kiven päällä mä oikein lähtäisin. Tää on hienon näköinen mätti mun mielestä. Visuaalisesti. Täällä on heti tyyppejä meitä venäämässä. Tuo oli vissiin mun kuorta. Kahdeksan minuutin cooldowni tässä LMG:ssä. Tulee ihan Star Wars mieleen tästä mapista. No täällähän on suoraan edessä Bile Titan jossain, että... Hyvä. Berserk. Ui, rare sample. Ei mitään, lähdetään painaa. Kulta vilkkuu tuo. Ja kohta vaan Bile Titan vilkkuu tuossa naamaissa. Sieltähän se herää. Otappa siitä. Katokko osuu ekalla. Osu. Nice. Ja ekalla. Tässä on sitten tää muutakin porukkaa ihan kivasti. Sä oot sinnikäs kaveri kyllä. Ei voi kyllä muut sanoa. Niin muuten toi Chargerikin. Otit sä laaserin sit? Juu. Aha. Moro. Meikäläinen meinas lähtee vittu viimeiselle noutajalle. Ai että lähti se Bile kauniisti. Hei, täältä tulee toinen chargeri. May I have your laser, please? Joo. Silleen vähän nopeammin, kiitos.
Kiitos. Se ongelma hoidettu. Ai saatana. No niin. Otan sen kullon tästä. Sehän meni aika... Ei! Ui! Jäin chillaa tohon. Se lähti kyllä aika kauniisti. Eikä tullu esi. Hei, samplet muu. Ne meillä on. Lähetääks menee? Joo, pakko tässä melkein lähtee. Muuten tää alkaa pakkaantua tää porukka. Hei, charteri on tuolta kiven takana. Moro. Tuu vaan siihen räjähdysreitille. Aha! No. Mitäs teet? Hähä, nyt tullut. Mitä sä luulit tekeväsi? Joink! Mitä niinku kuvittelet tekeväsi? Ei se tiiä itekään. Ei lähtenyt. Nyt vittu. Ai. No niin, mä pistän seuraavalle bailille jo merkki. Mä en tiedä, pitäisikö meidän käydä tuhoon nää luukut tässä. Mulla on 0 granaatti. Mulla on 4. Tilaa meille supli. Throwing supply beacon. Sä oot vähän niinku yksin nyt siellä hetken aikaa, kun mä lataan tässä. Tilasit sä meille se? Juu, se on siitä selän takia. Niin vittu. Rare sample. Tuossa on commoni sample tossa messissä. No. Nohon. Lähdetäänkö tuonne meidän mestoille? Tää vittuun nyt. Ei jaksa. Mennäänkö? Paljon teitä nyt vittu tulee. No niitä sikiää siitä reijästä. Oi vittu. Ah. Let's go. Kultaista vilkkuu tuolla eessä. Tossa on joku helpommi vissiin. Pistä paskaksi. Onko sen ampu? Se on siinä päällä. Näköjään voi. Hei, tässä on... nyt tää mihin tarvii 2 äijää. Oota hetki. Jonkun orbital laaseri teki tuolla äsken duun.
Moro! Opsit pullasta. No. Rare Sample ja Arc Throweria ja jotain muuta. Mitä vittua, saatana? Granaatti. Hei, tässä on tää Arc Thrower muuten, mistä mä puhuin. Kyllä. Haluat sä LMG? Hei, mulla on tää Arc-homma. Selvä. Mä haluan testaa tätä. Se tulee muuten varmaan tuolta kohta se baili. Juu, siellähän se lymyilee. 500 kilon pommi. No, et sä sen met tosta vedellä. Otat siis se käteen. Juu. Nyt. Kaveri, hei. Voitko nyt herätä sieltä talviunesta ihan oikeesti? No niin. Sitten ajoitetaan tää täydellisesti. Mä laitoin kans 500 kilo. Oi persessä, laitoin tohon. Kato, nyt koht lähtee vittu, koht lähtee. Vitun paska, ei jäänyt muuten mitään, tikkupaskat jäi. Tiedätkö, miksi? No. Hyvä duuni. Samalla kun tuolta tulee jengiä. No. Hei, olisiko sulta tää orbital laseri? Aha, on mulla. Mä vaan koitin tätä mun aset, mä en oikein tajunnut, miten tää vittu toimii. Ei, mä oon vedessä. Voitko nyt palaa kärryksi? Saanko mä molemmat mukaan mun laaserilla? En ihan. Noin. Lähtee vittu. Lähtee vittu. Eipä lähtenyt, se löysi joku seuraavan kohteen. Ei, se kuoli yhteen isku. Let's go. Olipa helppo. Miten tää vittu toimii taas? Mä kuulen vaan kun sun... Toi... Häh? Täällä on liipolla lukku, mennäänkö hoitaa? Juu, voidaan mennä. Ihan paskaa asessa. Haluatko se LMG? Voihan me se ottaa. Mä oon sitä mieltä, että käydään hoitaa nyt nää liipolla luukut täältä ekan. Juu, tulee jo tohon LMG. Klusteri. Mä laitan klusterin tohon. Sitten tulee tätä ukkoa aika paljon. 11. Sun LMG on tässä. Joo, ja mä kuolin. Mä meidän yksin hoitaa noin, kun ei susta selkeästi jo. Hei, onko sun laaseri? Tai no itse asiassa tehdäänpä... Ei varmaan oo. Voin kertoa, että toi chargeri muuten jää tohon. Ehkä. Eipä jäänyt. Ai. Miksu, kan du hjälpa mig? Joo, mä yritän ite vittu selviytyä tästä saatana. Meikäläinen vittu kuoleeko? Joo, meikäläinen lähti. Chargeri alkoi.
Mä oon täällä sen munissa pyörin vittu. Älä jaksa nyt vittu. Vittun paska. Hei, ota sun LMG ja painetaan hemmettihin täällä. Vitun paska. Käydään tuhoon ne vitun peressä. Kyllä saa taas LMG laula. Siivousryhmä on paikalla. Ghostbusters vittu. No niin vittu. Missä on muka vielä? Tässä on sample. No ei tää sit vissiin. Ei mitään, lähdetään tonne mun merkille, siellä on Joo. lisätehtävä. Käytä Steami. Käytä Steam. No minäkään. Täällä on muuten varmaan poru. Tästä pitää meidän mennä muuten tuolta nyt sit vissiin. Oi Jeesus Kristus. Kato, jonkun orbital laseri tekee tuolla duuni. Just lähti menee. Ja sit sieltä tulee Tossa on yksi liipoläluukku, mä käyn sen tuolla. Ollaanko me käyty tuo pallolla? Sieltä me tultiin. Ja ei tuu ettei. On tää perkele. Makee sä teet tommoset jäljet. Niitä. Mä raivaan tietä. Katos, kuka se siellä. Mulla on laaseri vissi. Ei ooka. No, mulla on klusteri nyt ihan aika. Voisiko toi helpommin nyt hajota? Noniin. Vittu sain 11 tappaa tuolla helpommin räjäytyksellä. Ui, perkele oli muuten lähellä, et meikäläinen lähtenyt. Ai jaa, meillä on Blitzard. Ei näe sit niinku mitään. No hei, tosta ei voi kävellä, siinä on nyt tullut. Joo, ei. Tai voi, mut se on kyllä viimeinen kävely sit. Näkyy tosi hyvin. Tuolla on liipolla luukku. Meidän tehtävä olisi tässä oikein. Tässä on joku ufo aina. Täällä on muutamakin liipalu. Aha. Aha! Ei oo orbital laaseri enää meitsillä käy. laaseri. Juu, se on sit vikalaaseri. Mä pelkäsin otat sun laaseri. Mulla on 1 granu vaan muuta. Mulla on 3. Otat sä samplen siitä? Juu, otin. Voimme sen tästäkin ottaa. Kiitos. Mä heitän tohon. Ai! Aha! Se räjähti. Let's Ei tää move näköjään on. räjähtänytkään. Mitä vittua? Kyllä. Kyllä mun mielestä räjähti molemmat. Niin munkin mielestä. No ei nyt sit räjähtänyt. Nyt räjähti. Jos metsään haluat mennä, nyt sä takulla yllätyt. Tyydy. Tuut. Joo. Meillä on muuten 500 kilon pommikin vielä käyttänyt. Juu, mulla on tos yksi varastossa ja... Vittu mikä keli.
Aha! Voi vittu, tää on perseestä. Mikäs tässä nyt on oikein niin annellista? No läpinäkymättömät tyypit. Ne on aika raskaita valilla. Mä tilaan meille kudit. Tarvin granuja ja noita. Yes, sirski. Kato, Blitzardikin loppu. Just sopivasti. Nätti. Extraction on tossa jossain takana. Ei. Torros. Ah. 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 Ai. Tää taas sekostaa mun kaveri. Ai, herra Charger, herra. Hello my friend. Tuu tänne vittu. Tule tänne. Pysy siinä, pysy siinä, pysy. Pysy. Vittu. Vitun paska. Hei, lähdetäänkö se Extractionille? Joo. Oli kyllä helpot bailit. Mä käyn suoraan tilaan. Joo. Ei, Stimi. Calling in extraction. Kolmen minuutin extraction. Selvä. Ai 6-17 tappaa blusterilla. Kevyt toi 3 minuutin extraction. Täältä tulee vähän näitä tyyppejä. Täältäkin muutama. Ei hätää, Miksu, mä oon tulossa. Ei hätää. Ei saatana. Meinasin ampua sua ällöt. Ois 500 men valmiina, mut mä venään chargerin. Mullakin. Voidaanko vaan kohtaan tän laulattaa molemmat näillä LMGllä vaan liippaa tyhjäksi? Voidaan. Katos kuka tuolta tulee. Mistä? Tuolta eespäin. Hei, varo selkä! On paska saatu. No mehän annetaan sille todella lämmin vastaanotto. 2 KP 500! Tuu tänne vittu. Vittu jysähtää mulle.
Viksu. Aivan oranssina koko vitu suutu. Ai. Hyvä duuni. Mitä? Eikö sitä oikein... Last reload! Hei, tuolta tulee hyvä perhe, mihin voidaan laulattaa 2 LMG-lipas tyhjäksi. Minä reloadan. Aha, switch weapons. Vittu tää hauskaa tällä läkkeen, vai jumputtaa nää. Ihan vitun OP:tä vaan. Niin, antaa vaan laulaa. Hei, meidän kyyti saada. Just sopivasti. Tuuks? Joo. Pelican 1 preparing to depart. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Democracy prevails once more. Ai siellä oli vielä yksi ylimääräinen baili jossain. Näköjään. No. En mennyt edes loppujen lopuksi kauan. Ei. 15 minuuttia. Mut saatiin pailit niin nopea. Niin saatiin. Ne ei päässyt yllättää millään tavalla. Feeling like I'm trapped in my damn mind. Tired of feeling like I'm rapping a damn lie. Tired of feeling like my life is a damn game. Nigga really wanna die in the nighttime.